Puhdas vesi on maailman tärkein luonnonvara. Sen tuottaminen ihmisille on vaatinut monimutkaisten järjestelmien ja prosessien kehittymisen aikojen kuluessa. Puhtaan veden tuottamisessa sekä hallinnassa on mahdollista hyödyntää uutta teknologiaa. Tavoitteellisesti tietotekniikkaa hyödyntämällä voidaan kehittää kaupunkien vesihuoltoa älykkäämmäksi sekä kestävän kehityksen mukaiseksi. Jyväskylän yliopiston, Kokkolan yliopistokeskus Chydeniuksen tutkijat ovat DIVES-hankkeessa tutkineet IoT:n ja digitalisaation mahdollisuuksia Keski-Pohjanmaan alueen veden ekosysteemin kehittämisessä. Projektissa yhteistyössä vesilaitosten kanssa toteutettu pilottialusta, joka kerää vesimittaridataa, vedenkulutusdataa. Se mahdollistaa paremman ja relevantimman tiedon tuottamisen, jota vesilaitokset pystyvät käyttämään esimerkiksi omassa laskutuksessaan, mutta se myös mahdollistaisi suoraan kuluttajille tarjota ajantasaista ja relevanttia tietoa esimerkiksi heidän omasta vedenkulutustottumuksistaan tai esimerkiksi hälytyksiä, jos on sattunut vuoto tai vesimittari uhkaa jäätyä. Tämä ei ole aikaisemmin ollut tietenkään mahdollista, kun vedenkulutustiedot on perinteisesti kerran tai 2 vuodessa toimitettu vesilaitokselle. Ja ehkä vuoden loputtua sitten asiakas saa graafin, missä näkyy paljonko vettä on kulunut tänä vuonna. Tarkoitus on vaihtaa kaikki mittarit suurin piirtein etäluettaviksi mittareiksi. Ja tietenkin teknologiaa ja kehitetään koko ajan eteenpäin, jotta saadaan mahdollisimman paras hyöty niistä mittareista. Pilotin myötä me saadaan vietyä laskutukseen yhdellä tiedostolla vesimittarin vaihdot sekä lukemat laskutusta varten. Mittarin vaihtojen myötä se on vähentänyt käsityötä todella paljon. Eli sama vesimittarin määrä, mikä käsiön vaihdetaan noin viikossa, niin tässä me pystytään vaihtamaan sen puolessa päivässä. DIVES-hankkeessa selvitettiin Keski-Pohjanmaalla veden käyttöön ja tuotantoon liittyvien toimijoiden ekosysteemien nykytilaa ja haasteita ja esimerkiksi millaisia yhteisiä kehityskohteita eri ympäristöistä löytyy. Lisäksi hankkeessa on ollut tavoitteena kartoittaa uusia vesialalle soveltuvia teknologioita ja ratkaisuja ja selvittää niiden toimivuutta ja hyötyjä hankkeessa toteutetuissa piloteissa ja kenttätesteissä hyödyntäen projektin yhteistyötahojen ympäristöjä. Projektissa on myös tutkittu, että miten tätä IoT-teknologiaa voisi soveltaa ihan tänne veden tuotannon ikään kuin alkulähteelle pohjavesimittauksiin. Pohjavesimittauksia joutuu erilaiset toimijat tehdä ja niissä yritetään yleensä erottaa ihmisten toimet tämmöisestä luonnollisesta pohjaveden pinnanvaihtelusta ja pohjaveden laadunvaihtelusta. Projektissa on testattu uutta IoT-teknologiaa, joka mahdollistaa IoT-sensoreiden asentamisen järven pohjaan ja näin pystytään mittaamaan jatkuvatoimisesti esimerkiksi talven yli happipitoisuuden kehittymistä järvellä. Se mahdollistaa sen, että havaitessamme happipitoisuuden merkittävää laskua toimijat pystyvät aloittamaan esimerkiksi järven keinotekoisen hapetuksen ajoissa, jolloin järven tila paranee. DIVES-hankkeessa on tehty pilotteja, muun muassa vesidatan keräämisen hyötyjä demonstroiva alusta, aluekohtaisen LoRaWAN radioverkon pystytys ja pilotointi, pohjaveden automaattinen monitorointi, vesistön automaattinen happipitoisuuden seuranta ja haittaparametrien seuranta pohjavedestä. Projektissa yliopiston tavoitteena onkin ollut toteuttaa uusia tapoja tehdä asioita ja mahdollisesti tuottaa uusia innovaatioita. Ja esimerkiksi projektin pilottialustaan on saatu toteutettua paljon erilaisia algoritmeja ja toimintatapoja, prosesseja, millä tavalla tätä veden käyttöä ja siihen liittyvän datan hyödyntämistä voitaisiin toteuttaa. Ja on löydetty paljon uusia tapoja, algoritmeja, mitkä liittyvät esimerkiksi datan käsittelyyn, tallentamiseen, jalostamiseen, prosessoimiseen. Ja näitä löydöksiä ja tuloksia olisi myös mahdollista hyödyntää muuallakin, esimerkiksi ihan globaalisti.